Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. No niin, alkaa olemaan taas ilta ja jatkettu tänään tätä varastosiivousta. Seinät ja katot imuroitu. Muutamia esineitä säilytettiin. Tuolit. Tuolla on tehty sitten kissoille tänne sitten paikka, mihin laitetaan kissat yöksi. Niin on sitten paremmassa turvassa. Joo, no niin, alkaa näyttää ihan okolta. Ollaan jo siivouksen osalta voiton puolella. Se, että mitä sitten aletaan remppaa tänne tekemään, niin se on tietysti vielä oma juttunsa. Siellä on vielä vanha kaasu lämmitin tuohon yläpuolelle asuntoon. Mulla on tästä auto. Konepelillä. Noniin. Se luisu alas, niin otti kynsilläkin. No niin, sillä lailla. Suuri metsästäjä. Tähkä on tuonut tänään meille jostain kuolleen lepakon. No niin. Uno. Älä lähde haastaa. Se on ainakin 3 kertaa sinua isompi. No, onko löytynyt jotakin? Kaikkia isoja tavaroita nyt löytyisikö ei ole pakulla. Vaikka soittamaan. Olisikohan meillä sen jälkeen naapureiden kanssa hyvää sopua? Si arrabbiava, io non la sgrido. Allora, sì. Sì, lei era piegata in 3, però guardi, la pieghiamo in 2. Tämmönen me ehkä tarvittaisiin. Mikä se on? Leipäpiike. No näytäpä. No se on kyllä. Vai onko se niinku näin? Ja sitten sieltä pitäisi tuoda niitä polttopuita tähän grillialusta täyteen.
Niin, tonne tulee sitten aidat, kun tuolla on noin portaat ja pudotus tuossa jyrkänteellä, niin siihen tulee aita. Kivat maisemat grillailla ja sopivasti varjosaa, ilta-aurinko paistaa tähän. Niin pitäisikö pyytää semmonen metalliperkola tähän? Semmonen joku siro. Niin sitten vois toi sinipäin jatkua tälle puolelle. Tähän sä haluat niitä puita? Niin, mä haluan sen täyteen. Näyttääks toi vähän tyhmällä, jos tossa on tai kun tossa on noi tiilet alla? Tai mitä te ootte niinku tekee tuolla? Tää on väliaikainen ratkaisu. Sitten kato, tulee tää kivetys tähän koko pihalle. Joo. Niin sitten noi täytyy ottaa pois. Mitä asiaa? Mitä asiaa? Tulitko sinä, että pääseekö tänne vai eikö tänne pääse? Siinä on kaasugrilli. Sivupalte. Hiiligrilli. Ja hienot näköalat. Vähän tuo pähkinäpuu ees. Täytyy sitä karsia tässä, kun kasvukausi päättyy. Delle canzoni di 10 cittadini in più. Non che questa canzone fosse mia. Tiuka saa. Osa lähtee helposti. Osa on vielä vähän kiinni. Tässä on laitettu nyt pohjamaali tälle hiotulle metallipöydälle. Aika jotenkin vaikea oli levittää tasaisesti, niin saa nähdä minkälainen lopputulos sitten maalien osalta. No niin, ja sitten on maalattu keltaisella päällymaalilla kertaalleen. Toinen kerta pitää vielä sitten
maalata varmasti ennen kuin tulee valmista. No nyt on erikoinen. Onkohan meillä unikeko tullut tänne? Ei näy mitään, mutta aika kovasti kuuluu. Saattaisi olla jossain katossakin. Joo, se oli niinku mun mielestä siellä autotalli sisällä, mutta se lopetti vinkumisen, kun se oli niinku siellä pahvilaatikkojen luona. Ja mä aukasin sen toisenkin oven, että jos se haluaa livahtaa ulos, mutta se vaan hiljeni. Kauhea möykkä. Niin kuin mä kuulin, että se mun mielestä se niinku ihan kuin se olisi mennyt tosta sinne sisään. Mitähän se sieltä haluaa, kun ei siellä ole mitään syötävää eikä mitään, niin miksi se haluaa siellä käydä? En tiedä. Kauhea siivo täällä. Olisi tarkoitus vähän purkaa tämän ekana rempattavaa asunnon seiniä tai kylppäristä laattoja lähinnä. Yksi väliseinä. Pitääpä sitä muuta ottaa rennasti. Vähän mukavampi tämmöisellä vilpusella kivilattialla makoilla. Laitapa hommi. Joo, mä koko ajan tässä teen keittiösuunnitelmaa. Okei. Vielä on vähän vaiheessa. Tässä on tää rooli, että joku suunnittelee ja tekee tilaukset ja sitten on se raakavoima. No mistä me vielä saataisiin se raakavoima? Kummasta sä haluat aloittaa? Pitäisikö sun aloittaa kylppäristä, niin mä saisin tässä tehtyä nämä tilaukset ja... Joo, vedetään tuohon nurkkaan, niin sitten on kaikki kopulautat irti. Onko lähtenyt helposti? Osa on lähtenyt, tai suuri osa on lähtenyt aika helposti. Ne oli irti suuri osa. Jos on vähän vaarallista. Todennäköisesti jos jossain vaiheessa tullut alas. Otetaan pois nämä vaatat näiltä seiniltä ja sitten tasoitetaan ja laitetaan maalille se. Jätetään tää puoli. Siinä on kyllä muurarilla ollut aika erikoinen näkemys. Miten laitetaan laata kiinni järkevästi. Huhhuh. Tää on kyllä sinne päin.
No niin, tää nyt kelepaa varmastikin näille muratoreille, jotka tulee seuraavaksi. Ja tänne tulee kuitenkin likaa ja pölyä, kun ne joutuu tuosta poistamaan tuon lavastin seinästä jollain tavalla ja tasoittaa. Ja ne sitten maalataan, kun saadaan se vaihe valmiiksi. Joo, ja Instassa tuli kysymyksiä vesijäristyksistä, mutta ei täällä näissä vanhoissa taloissa kyllä niitä perinteisesti ole ollut. Ja sitten tässä on kuitenkin toi suihkukoppi. Niin nyt kun tehdään vaan tämmönen pieni facelifti, niin ei varmaan tähän aleta vesieristeitä laittaa, eikä pystyskään tälleen, kun vaan osa laatoista poistetaan. Joo. Sitä täytyy kysellä noilta paikallisilta, että lisääkö ne näihin vanhoihin. Mä vähän epäilen, että se voi olla vähän niin ja näin, että sit se ei hengitä. Niin, siinä voi tulla muita ongelmia. Niin. Täällä rakenteessa joka tapauksessa on sitä kosteutta, niin sitten se ei pääse haistuu, jos siihen laittaa vesieristeet päälle. Joo. Mutta kysellään meidän geometralta, hän on hyvin asiantunteva, niin saa varmaan neuvoa siinäkin. Ja sitten tuossa toisessa asunnossahan merenpataan ne kylpyhuoneet ihan perusteellisesti ja sinne ei ole niinku varsinaista suihkukoppia suunnitteilla. Toki sielläkin voi miettiä, että laitetaanko joku semmoinen kaukalo lattialle, joka ohjaa vesiä, mutta siellä varmaan pitää seiniä ehkä sitten sen suihkunurkkauksen osalta ainakin miettiä niitä vesieristyksiä. Tästä vielä saisi nämä irrotella. Ja sitten tätä mä mietin, että jätetäänkö me tää vai ei. Onko tää niinku pyyhkeille? On varmaan. Ja sitten sen allakin on jotakin epämääräistä. Niin nää pitäisi ottaa pois. Nää on mun mielestä vaan jollain silikoonilla tai vastaavalla, mutta pitää olla varovainen, ettei lähdetään laattaa. Joo. Sitten tässä kun katselin noita keittiöhanoja, niin mietin sitä, että pitäisikö tähän vaihtaa hanaa. Sitten ei tiedettykään, niin putkarit oli laittanut meille myös veet tänne päälle. Siis tämän asunnon osalta veet pitikin olla ja viemärit kunnossa. Ne on remontoitu ehkä joskus 2000-luvun vaihteessa. Mutta ei oltu itse uskallettu laittaa niitä päälle, kun ensimmäistä kertaa ja sitten vähän, että onhan kaikki varmasti kunnossa, mutta putkarit olikin hoitanut sen ja kaikki näyttäisi pelaamaan ihan hyvin, niin ei ole ongelmaa sen osalta. Mitenhän tää suihku? Tää on kalakki. No varmasti jo. Se ei ole 20 vuoteen käytetty. En mä tiedä milloin tätä viimeistä on käytetty, sitä tiedä. Nää nyt ei ole ehkä kauneimmat mahdolliset. No sitä voi miettiä, haluaako uusata. Niin se ei tarvitse olla välttämättä ihan kattua myötenkään, sitä voi sitten yritetään ensin irrotella siististi tuolta katosta noin. Onko se jo niinku sieltä irti? No, lähtee. Veikosta. No se vähän lähtee. Mutta siis vitsi miten ruoka tästä tulee tästä tilasta verrattuna aiempaan. Ei. Laske pitemmän aikaa, eikö mennyt mukaan kiinni? Ei. Nyt meni.
Ajellaan täällä keittiöhanaa ostaa ja ehkäpä laattaliikkeeseen myös, jos ehditään. Kokeilin 500 tässä metrin päästä käänny vasemmalle. penkistä nyt, kun tässä on tämmönen hierova kuljettajan tuoli, niin laitoin sen hieronan päälle. No onko hyvä? No ihan jees. Ristiselkää hieroa. Joo. Käänny vasemmalle, sitten käänny vasemmalle. Onko nyt kivaa, kun ei tarvitse pakuulla aina ajaa? Kyllä. Toisaalta pakussa on vähän korkeammalle ja rykkiä sinne pitemmälle, niin siinä mielessä se on ihan kivaa, mutta kyllähän tää nyt on vähän ketterämpi ja vähän hiljaisempi ja miellyttävämpi kaikin puolin. Pikku Fiatti. Sähkö Fiatti. Questa ditta Bellosta In ottone. in ottone, ma volete proprio questo marchio o anche Nyt on LV-liikkeessä käyty. Mitä tarttu mukaan? Keittiöhana ja kylpyhuoneen patteri. Ja loput meni tilaukseen. Kylppäriin nätempi hana ja vessapaperiteline. Tärkeitä hankintoja kaikki. Kyllä. Niin ei kun ne oli vaan mitä meni tilaukseen. Ja Joo, sitten ja nuo saatiin mukaan heti. Joo. Joo. Italialainen tilaihme. Todellakin mahtuu laatikkopatteri tänne, pyyhepatteri. No niin, lähdetäänpä kotiin päin. Miettucelli, unelma elämä, Piemontessa. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämä, Piemontessa. Miettucelli, unelma elämä, Piemontessa.